Eli tässä meillä on tää kappaletavara-automaatio, missä me on blogissa puhuttu. Ensimmäisenä tässä nyt on kojetaulu, mistä saa käyntiin ja sit sammutettua ja hätäseisi. Sitten tässä on 3 valot, mitkä kertoo ensimmäinen, että laitteistossa on jännitteet. Sitten toinen, mikä kertoo, että moottoreille tulee jännite. Ja sitten viimeinen, jos tulee vikatila, niin punainen valo, joka alkaa vilkkumaan samaa aikaa kuin tuolla varoitusvalo. Eli näitä hihnoja pitkin menee kappale, kulkee anturille, joka havaitsee sen. Ja tietyn viiveen jälkeen sylinteri lyö kappaleen toiselle hihnalle, joka palauttaa takaisin tämän kappaleen, jossa myöskin anturi huomaa, jossa viiveen jälkeen sylinteri lyö taas toiselle hihnastolle. Tässä meillä on sitten itse logiikka, joka ohjaa tätä koko laitosta tässä. Samaten täällä on 2 releet, jotka ohjaa muun muassa moottoreita ja jännitteitä. No niin, ja sitten laitetaan tää hörspö tähän päälle, eli laitetaan tultakoneeseen. Sitten jos meille tapahtuu joku virhe laitteistossa, että kappale ei saavutakaan antureita, niin koko homma menee seis ja varoitusvalot alkaa